Kun hikiset leffanörtit kohtaa, puhutaan vain ja ainoastaan timanttisista elokuvista. Ja tänään me puhutaan George A. Romeron elokuvasta Day of the Dead. Ja mulla on vieraana Ville Lähde, tervetuloa. Terve. Ja Karo von Rutenjelm. Kiitos. No niin, morjesta jäät. Mitä kuuluu? Moro. Mitä kuuluu? Hei, hyvää kuuluu. Ja niin kuin oikeastaan aina parempaa, kun saadaan kutsu tulee tämmöisiin hienojen elokuvien arvostelu, tai oikeastaan keskustelutilaisuuksiin, kuten tämä mainio tilaisuus. Olet saanut kutsun tulla omaan kotiisi. Kyllä, minä kutsuin. Kiitoksia teille, pojat. Day of the Dead. Vuonna 85 ilmestyi, eli 7 vuotta. Vuosi 85. Nyt turpa kiinni. Kauan on aikaa siis. Vittu oikeesti, vittu mä vihaan manserokkia. Ottaa kyrpää perseeseen. George A. Romero teki kauan odotetun jatko-osan omaan zombitrilogiaansa. Tai ei puhu ikinä zombitrilogiasta, vaan dead-trilogiasta. Dead. Joo. Dead. You're fucking dead. Dead. Kasinosta. Dead. No niin. Okei, eli tota niin. Tästä ei taas vuonna 85, no niin. Päästäis me ikinä itse asiaan. George A. Romero, siis se oli saanut 3,5 miljoonan dollarin budjetin tehdä tää leffa. Kyllä. Joka sillä oli huomattavasti isompi kuin aikaisemmissa elokuvissa. Joo, hän olisi saanut nimittäin 7 miljoonaa niin siitä hyvästä, jos hän olisi tehnyt tota noin ikäraja. Joo, R-rated. Ja kyllä. Siis Romeronhan käsikirjoitus oli kuulemma 300 sivua pitkä. Mä luin, että se olisi ollut 200. Sama. Dokumentissa, mitä mä aina osoitan ylöspäin, koska mä katselen näitä tuolla ylhäällä mun parvella, which by the way on hyvä lemmenpesässä. Lemmenpesä. Tuolla on se dokumentti. Niin, tuolla. Te ette katso, että välttämättä nää sitä. No, mutta anyways, niin, että niin kun se olisi ollut 300-sivuinen. Greg Nicotero itse asiassa dokumentin sanoi, että okei, 300 sivua, vitun kovaa settiä, vitun kovaa hättyä. Ja se niin kun vähän niin kuin sama idea, mutta niin kun siinä on maanpäällinen leiri myös sen maanalaisen lisäksi, ja ne oli jossain saarella. Ja mä veikkaan, että osia tästä käsikirjoituksesta on kyllä käytetty Land of the Deadiin. Ihan varmasti on kyllä, mutta on niin, joo, siis alkuperäisessä kässärissähän oli tää, että se oli niin kuin sähköaidattu alue, mikä oli tavallaan zombivapaa alue. Joo. Niin kuin tää tietysti on tässä Day of the Deadissäkin, niin kuin tää näiden leiri, missä nämä on siellä maan alla. Mutta tota, siinä oli just näitä niin kuin samoja juttuja, mitä Land of the Deadissä sitten oli. Ja niin kuin semmoinen vähän niin kuin yhteiskunta rakennettu, siellä on niin kuin baareja, tiedätkö, vähän niin kuin nämä zombien näytökset. Niin kuin nämä, joo, että tiedätkö, siitä on tullut jo arkipäivä, että niin, ne on osa niin kuin niin, sitä yhteiskuntaa niin jo. Joo, ja siis niin kuin, jos ajatellaan, että nämä kaikki Dead-trilogiat sijoittuu samaan zombi-apokalypseen, niin se, että jos Night of the Living Dead oli elokuva, jossa kohdataan ensimmäistä kertaa zombeja, että se on niin kuin tavallaan se niin kuin day one. Ja sitten Dawn of the Dead on viikko 2 siitä eteenpäin, niin tää on selkeästi niinku kuukausia. Joo. Siis niinku puhutaan muutamista kuukausista. Okay, määrittelemätön aika joka tapauksessa. Joo, mutta mä tässä vaiheessa jo hyväksyn tämän aikalain timeline. Tässä ei ole mennyt 10 vuotta, vaan niinku nää tapahtuu about samaan timelineen. Ja niin kuin lukunottamatta sitä, että niin kuin, teikö, näiden elokuvien tyylit on hirveän erilaisia, ja niin kuin musiikkityyli, vaatetustyyli, kaikki on tosi erilaista. Mikä muuten by the way piti sanoa jo aikaisemmin, mä sanon sen nyt. Nämä kaikki Romeron 3 zombielokuvaa ja myös Land of the Dead on hyvin erilaisia elokuvia, niin kuin, ja se on tosi hyvä saavutus. Mä en tiedä mitään muuta elokuvasarjaa. Okei, ehkä Sam Raimi, Evil Dead, mutta missä kaikki nämä niin kuin elokuvat on täysin erilaisia, erilaisista lähtökohdista, erilaisin hahmoin, ja mikä onnistuu olemaan täysin erilaisia filmejä, toteutuksia samasta hommasta. Niin kuin, tulee sitten teidän mieleen. Mulle ei yhtäkkiä tule. Joo, kato Marvelin leffat, ne on tosi erilaisia. MCU, niin kuin siellä on paljon. Niin kuin siis kaikenlaista eri väristä paskaa on. Ripulipaskaa, veripaskaa, vihreätä paskaa. Spermapaskaa. Niin kuin. Joo, ne leffat on kyllä niin kuin hämmentäviä siinä mielessä, että onnistutaan tekemään niin kuin 15 leffaa samasta aiheesta. Niin, mutta siis, miten tämä ensinnäkin mun mielestä erottuu Romero-leffoina, niin kuin tämä Day of the Dead ihan ulkonäköisen takia,
on se, että niin kun, se mihin me ollaan totuttu, Romeron kuvaustyyli on hyvin, niin kun, se käyttää laajoja linssejä ja tosi niin kun, matalasta kulmasta. Eli silloin kun tapahtuu jotain actionia ja kamppailua esimerkiksi, niin me kuvataan laajalla linssillä niin kun, matalasta kulmasta ylöspäin. Mutta tässä se kyseinen actioni loistaa poissaololla. Et tässä on haettu erilaisia kuvakulmia. No siis mun mielestä niin kun, tää nimenomaan Day of the Dead on näistä kyllä niin kun, kiistat kevyesti synkin. Kevyesti pessimistin, kevyesti niin kuin vulgaarein, kevyesti niin kuin raain elokuva. Niin kuin ja raskaasti raskain. Kevyesti raskain. Ja niin kuin, siis, okei, mä tykkään raskasta, mutta periaatteessa se ei ole välttämättä ehkä hyvä asia tässä tapauksessa, koska niin kuin, hei, jos mennään tähditykseen, mä annan tälle 4,5. Niin kuin, ei mennä siihen vielä. Ei vielä, mutta niinku silti eli niin, mutta niinku sun ilmeistä mä voin laskea, että niinku sä aiot kohta niinku alkaa vittuilemaan mulle, mutta niinku siis mä tykkään tästä tosi paljon. Mä tykkään ihan vitusti tästä. Mutta niinku siis se niinku toniltaan täysin erilainen kuin niinku Night of the Living Dead tai Dawn of the Dead. Mm. Ja, jos puhutaan nopeasti tästä premissistä, niin siis elokuvahan kertoo siis tämmöisestä sotilasryhmittymästä ja joukosta tiedemiehiä, jotka elää tämmöisessä maanallisessa kaivoksessa. Mm. Ja ne tiedemiehet yrittää selvittää niin kuin tätä syytä ja hakea niin kuin ratkaisua tähän zombiongelmaan. Ja samalla kun sitten tämä yhä pienenevä joukko sotilaita yrittää sitten suojella ja turvata heidän projektiinsa. Ja siinähän on just tapahtunut se, että mitä me ei ikinä nähnyt, se on se kenraali Cooper, mikä on kuollut. Se on ilmeisesti ollut semmoinen hahmo, joka on niin kuin pitänyt tätä kasassa koko tätä yhteisöä. Mutta nyt se on kuollut ja nyt tämä Corporal Rhodes vai... Se on Majuri Cooper ja Captain Rhodes. Captain Rhodes. Paitsi että... Tuon takia minä ikinä menestynyt Intissä. Paitsi että Captain Rhodesilla itse asiassa on luutnantin natsat. Joo, mutta hän on ilmeisesti ylentänyt itse itsensä kapteeniksi. Joo, siis jos mä ylentäisin itteni, niin mä ylentäisin itteni komentajaksi, koska mun mielestä komentaja on paljon parempi kuin kapteeni. Siis, jos olisi zombien invaasio, mä ylentäisin itseäni, mä olisin Chief of Staff, eli presidentti. Il Presidente, ja te voitte puhutella mua okay. Lord Willy. No anyways, tässä elokuvassa on... Mä olisin Supreme Commander. Tässä elokuvassa on tosiaan... Mä oon Galaxy... Niin. Galaxy. Fuck. Joo. Tässä... Oliko sulla Karo jotain sanottavaa? Niin. Sä keskityt meidän no niin. Hyvän leikin lasten. Niin, mitä vittua... Niin. Mitä sä änkytät? Siis puhu! Ei mun damn mitään. You, man. Mä katsoin ton Day of the Dead, niin mun mielestä se oli ihan hyvä ja... Se oli ihan hyvä leffa, okay. Että okay. Vois okay. Lähteä vittu. Siis tässä elokuvassa on niin kuin hurja määrä niin kuin tosi mielenkiintoisia hahmoja. Siis erotuksena aiempiin Romeron kirjoituksiin, niin tässä on, tässä on haettu pikkasen enemmän särmää ehkä niihin hahmoihin. Mä veikkaan, että se niin kuin nimenomaan tästä budget restrainista johtuu se, että siis kun niillä oli paljon isompi elokuva tekeillä, mutta niin kuin Romerohan valitti siitä vaan tietyt osat, että me voidaan tehdä tämä 3 miljoonalla. Se sijoittui sen vaan niin kuin sinne luolaan. Ja se kyllä näkyy siis siinä, että tiedätkö, siellä on tosi paljon dialogia. Joo. Tässä leffassa on tosi paljon dialogia, ja I don't mind, koska se on ihan hyvää, ja siis niin. Se on mielenkiintoista. Ja nytkin kun mä taas katsoin tuo ylhäällä sen, niin kun, siis mä en pidä sitä missään nimessä tylsänä elokuvaa. Siinä ei ole yhtään boringia kohtaa. Siis siinä on niin kuin intensiivisiä kohtauksia kyllä, aina kun Rhodes, Captain Rhodes saapuu huoneeseen ja sitten... Niin huone kylmenee niin kuin heti ja kaikki on niin kuin sellainen... Ja siis itse asiassa jopa niin kuin mun sydän rupeaa pamppailemaan, kun Rhodes rupeaa, okei, nyt tulee paskaa niskaan. Toi jätkä varmaan, niin kuin, siis se on valmis tappaa, jos se tarvitsee. Motherfucker. Siis se on oikeasti se on motherfucker. Ja mun täytyy sanoa, että niin kuin, siis Day of the Dead varmaan vielä tänäkin päivänä, paitsi se on tosi verinen elokuva, mutta mä sanoisin myös, se on kauhuelokuvien Scarface, niin kuin F-bombset. Siis se on tosi törkeitä dialogia, mitä siellä, siis ne, niin siellä on niin vitusti F-bombseja, niin vitusti törkeitä slurria, teko, rasistista slangia, ja siis, niin kuin, siis tosi törkeitä seksuaalista slangia. Niin mä katsoin, että shit, niin kuin, siis tämmöistä nykyään ei varmaan edes tehdä. No mutta he, siis ne sai tehdä sen ilman ikärajaa. Niin ilman ikärajaa. Ne sai tehdä mitä halus. Ihan mitä halus. Joo, siis siinä dokumentissa sanoi se tuottaja, että okei, hei hetkinen, tässä on aika paljon niin kuin tätä vulgarity. Joo, mutta ei me voida enää muuttaa sitä, koska tämä on kuvattu jo. Että, niin, kuin, niin, tässä on, siis te sanoitte, että me saadaan tehdä tämä. Tätä ei voi enää, tämä on niin kuin, me ollaan too deep.
joo, tästä. Joo, siis mun mielestä se on hyvä. Mm. Se on hyvä, koska... Joo, siis totta kai. Joo, koska, totta kai. Koska siis mun mielestä niin kun, tää koko Dead-trilogian niin kun yksi tämmönen kantava teema on valta. Mm. Jota käsitellään joka elokuvassa, siis tiedätkö, niin kuin pikkasen, niin, ja pikkasen kiristetään sitä, että et niin kuin tavallaan, siis, ja se liittyy vahvasti myös siihen käsitykseen, että minkälaisessa maailmassa silloin eletään. Eli tavallaan tiedätkö, niin kuin yhteiskunta, mitä enemmän se hajoaa ja mitä enemmän mennään niihin pieniin yhteisöihin, niin sitä vahvemmin siellä aletaan niin kuin käyttää sitä valtaa. Ja, mielestä... ja nimenomaan väkivaltaa, siis että sä hallitset pelolla. Mun mielestä Day of the Deadissä se on viety niin kuin kaikista pisimmälle, koska siinä, mikä mun mielestä kuvaa hirveän hyvin tätä leffaa ja nimenomaan sitä vallankäyttöä on se, kun tämä Captain Rhodes on kutsunut koolle sen tapaamisen tai missä niinku käydään näitä asioita läpi, ja sitten tässä on tää Mimmi Sara, joka on silleen, että okei, vittu, mä en kuuntele tätä paskaa, lähtee menemään. Ja sitten hän sanoo, sit down or I'll swear to God, I'll have you shot. Joo, ja siis parasta on se, että siinä vaiheessa Captain Rhodes itse ei ota asetta ja sano, että nyt vittu alas, ase, vaan se sanoo sille toiselle, ammu toi. Se käyttää, bang, you're dead. Se käyttää, think I'm fucking around. Se käyttää valtaansa siihen Sarahiin niin muiden kautta. Muiden kautta. Joo, ja siis se kertoo myös mun mielestä siitä hahmosta just nimenomaan, että sillä ei ole bolseja. Se on niin kuin, pelkuri. Juu, se on just se karkuriäijä, mikä on ollut todennäköisesti lähdössä karkuun sieltä palveluksesta, mutta koska se on stuck with it, niin sen täytyy keksiä toisia keinoja. Mä en lue tätä tälleen. Mä luen, että se on semmoinen military äijä henkeä ja vere. Se uskoo niin kuin loppuun asti chain of commandi. Mm-hmm. Se uskoo, että se on niin kuin... Joo, totta kai, siis, mutta siis se piiloutuu sen taakse. Ei piiloudu, vaan se sen mielestä niin kuin... Koska se on niinku captain, se on korkea-arvoisen upseeri, sen ei pidä tehdä telotusta, vaan, mutta siis se kyllä ei epäily teloittaa, jos ei joku sen alaimainen kuuntele Mutta siinähän kohtauksessa on nimenomaan, kun se sanoo silleen, että ammu toi, ja sit kun se on silleen, mitä vittua, niin sit se ottaa itse aseen ja osoittaa sitä, että jos sä et ammu tota, niin mä ammun sut. Koska se haluaa pitää chain of command. Joo, mutta siis mutta aivan. Mä en hetkeäkään ikinä tätä elokuvaa katsellessa epäily, etteikö Captain Rose olisi valmis tappaa ihan ketä tahansa. Joo. Mutta siis mun mielestä niin kuin Captain Rhodes on huono johtaja nimenomaan. Niin just on, totta just ton takia. Siis totta kai on. Siis että niin kuin... et tavallaan niin kuin, siis mun mielestä Game of Thronesissa oli hienosti sanottu tää totani Eddard Stark, joka oli just silleen, että se sanoi muistaakseni Jon Snowlle se, että jos sun pitää tiedätkö, niin kuin telottaa joku, niin sun pitää olla se mies, joka käyttää miekkaa. Että sä et voi siirtää tavallaan, niin kuin, että sä et voi tuomita ihmistä kuolemaan ja siirtää sitä vastuuta jollekin muulle, vaan se pitää tehdä itse. Mun mielestä se on hyvä johtaja. Niin kuin nyt niin kuin, me ollaan tosi suljetussa yhteisössä. Niin kuin, toi ei ehkä välttämättä ole. Teko, siellä on tuhansia miehiä. Siellä on niin kuin, kourallinen niin, miehiä. Siis niin kuin, oikeasti kaikki on niin kuin sekoamisen partaa. Mikä välittyy tosi hyvin siitä. Se Miguel, mikä on tämä Sarahin poikaystävä, sehän on koko ajan on the edge. Ja se on semmoinen whining bastard, niinku, ja tiedätkö, niinku, se mikä tekee... Se vetää hyvän roolin. Se vetää hyvin hyvän roolin, mutta niinku, se mikä niinku, vahvistaa justin tätä Sarah on niinku, se... Niinku, Michelle Pfeiffer, kun Sigourney Weaver, tiedätkö? Niinku, siis se on niinku, zombifilmin, niinku, siis se on sankaritar siinä, ja se on se, mikä vetää showta. Mutta siinä pakko palata tuohon justiin tähän tämän Miguelin ja tämän Sarahin suhteeseen. Siinä ensimmäisessä kohtauksessa, kun ne palaa sillä helikopterilla sinne tukikohtaan, niin nehän käy sitten sen ensimmäisen dialogin keskenään sillä lailla, että kun se on niin kuin, tiedätkö, ihan omissa ajatuksissa siellä helikopterissa, Sarah tulee sanoa, että tuuks sä niin kuin sieltä, ja sitten se niin kuin, tavallaan havahtuu, että se on niin kuin, ihan shokissa jo, että se on niin kuin, ihan romahtamisen partaalla. Niin, ja sitten siinä tulee tosi kökköä dialogia, mikä on mun mielestä leffan ehdottomasti huonoin
kohtaus ikinä. Se sanoo silleen, että joo, että kyllä me tiedetään, että sä oot vahva, vahvempi kuin kukaan meistä. Mua oikeasti hävettää, se on niin huonosti kirjoitettu. So fucking what? Niin. Mutta niin kuin, tavallaan tosiaan niin kuin, siitä puuttuu se ensimmäinen näytös periaatteessa, että silloin in middle of action, tiedätkö? Me ei tiedetä tästä niin kuin, ihmissuhteen historiasta juuri mitään. Eikä me tiedetä sen jälkeenkään. Ei niinkään. Paitsi, että ne on pari. Niin. Joka tuodaan esille koko ajan, mutta itse asiassa jatkuvasti siinä. Mutta siis vai onko ne pari vai onko ne vaan pannu? Niin. Ei vaan, siis no, onhan ne pari, koska siis esimerkiksi tämä Captain Rhodes, joka on silleen niin kuin, siis sehän tuo sen esille siinä myöhemmin, niin jatkuvasti, että your boyfriend, ja silleen, että vittu, että, joo, että mutta... ehkä se niin kuin, jos sä et valvottaisi sitä kaikkia öitä, niin ehkä se pystyisi... Tiedätkö, toi on niin semmoinen vittuulun aihe. Mutta se on se vittuulun pointti, tiedätkö? Niin. Se on kerran ehkä pannu, niin, ja sitten niin. Siitä sä saa kuulla. Niin kuin sä saat kuulla tänään loputtomiin siitä, kun sä myöhästyt kuulumisista. Niin. Mutta niin mut et sä ole silti aina myöhässä. Mutta niin kuin se, että... Niin kuin, toi just niin se, että... Se niinku heittää tämmösen kapulan vaan kehiin ja sillä, se ei välttämättä kerro siitä, onko se niillä suhde tai ei, onko ne, koska ne ei vaikuta kauhean rakastuneita, mutta niinku tietysti se on siis se, mutta, under high stress, tiedätkö? Niinku. Niin, että siis se voi olla, että niillä on ollut suhde, mutta se, että miten tämä niinku, tiedätkö, tilanne niinku vaikuttaa. Siis verrattuna esimerkiksi Dawn of the Deadissä nimenomaan tämä Fran ja Steven, niin sekin, eihän nekään vaikuta rakastuneilta, vaikka ne on pari. Tämä johtuu varmaan paljon siitä, että käsikirjoitusta typistettiin ihan hirveästi, mutta tämä johtuu mun mielestä myös varmasti siitä, että Romero on vaan heikko kirjoittaa hahmoja. No siis voi olla. Siis... Eikä siis niinku, mun mielestä mikään näistä Romeron elokuvista ei ole kauhean vahva niinku dramaturgisella kerrallalla, eikä niinku hahmo character niinku rakentamisellaan, ei ole mikään niistä, ei ole. Se on valitettavaa, koska tästäkin olisi saanut hyvin paljon, mutta tämä oli jo huomattavasti niinku suuri parannus. Siis niinku mun mielestä tämä on jo niinku huomattavasti semmoinen, sanoisinko, että aikuismaisempi. Elokuva verrattuna niinku kahteen edeltäjään, niin tämä on selkeästi semmoinen niinku, tämä on maltillinen. Tämä on maltillinen elokuva, jossa kerrotaan oikeasti sitä tarinaa niinku huomattavasti maltillisemmin ja rakennetaan verrattuna. Joo. Etenkin ensimmäiseen, kyllä mun mielestä Dawn of the Deadissä tehtiin sitä myös hyvin, mutta se, on se niinku, laahas välillä. Joo, mutta tässä Day of the Deadissä sitä rakennetaan tosi vahvasti. Siis muutenkin, mun mielestä niin kuin Night of the Living Dead, totta kai se on aika amatöörimainen filmi. Se on vähän niin kuin dokumentaarinen elokuva. Joo, ja siis Romeron, se on ensimmäinen leffa, se oli 28 silloin, kun se teki sen. Niin kuin, mutta että, myös niin kuin Dawn of the Dead, myös. Sehän kuvattiin sillä niin kuin sissitaktiikalla. Ne kuvasi tosi paljon coverage, niin kuin ihan joka juttu niin kuin tosi paljon kuvasi kaikki juttu. Mutta niin kuin Day of the Dead, mun mielestä se näyttää jo... Se on tosi pro-elokuva. Se on niinku iso elokuva verrattuna mun mielestä niinku Dawn of the Dead. Se isolla pietillä tehty. Se näkee jo niinku sitä zombi-makeupia. Siis sitä ekasta kohtauksesta laskeutuu sinne, tiedätkö, sinne Miami, se joku Fort, joku Lauderdale vai mikä. Ei sentään Miami-Dade County, mutta niinku kuitenkaan. Siis, miten se, siis tuotantoarvot on ihan, niinku, ihan eri maailmasta. Että niinku, siinä on niinku paljon enemmän pietiä. Ja sitten se, kun ne menee sinne luolaan, mikä muuten by the way, se luola oli Pittsburghissa. Se. Kyllä, jälleen kerran. Kyllä, yllättäen. Yep. Ja siis se oli joku semmoinen vanha kaivos. Ja se missä toi, sanokaa mikä sen tota Flyboy-hahmon nimi on tässä Stephen. Elokuvassa. Tai ai, niin, tässä elokuvassa niin, on. Niin, sinäkin on Flyboy. Toi, voi vittu. Tää Jamaica äijä. Mikä se nyt on? En kyllä muista yhtään. No anyway, se lukee tässä. Mutta se Jamaica-äijä, sanotaan Jamaica-äijä, niin se lukee niitä. We got everything, we got your favorite Hollywood movies, we got records for this and that company. We got your records of the favorite songs of the... Mutta siis just näitä asioita oli haudattu sinne. Joo, siis sinne, siellä oli niinku arkistoa. Se oli säilytystila se paikka. Ja niinku varmaan tänä päivänä se näyttää erilaiselta.
koska mä luulen, että se on laajentunut paljon syvemmälle sinne. Joo, siellä on kaikkien isojen firmojen niin varastotiloja. Mm, just niin. Tämmöistä. Just paperisälää, kaikkea tämmöistä. Hyvä, kun nyt puhutaan tästä kuvausolosuhteesta niin ja tästä tilasta, missä kuvattiin, niin oikeasti sehän oli aikamoinen niin kuin, joo, siis vittumaisuus kaikille, jotka siellä työskenteli sen elokuvan kanssa, koska siis niin kuin moni niin kuin crewsta ja näyttelijöistä niin kuin päätti yöpyä sitten tässä kaivoksessa, koska sieltä meneminen ja tuleminen oli niin hankalaa, että kun päivät meni pitkiksi, niin oli helpompi jäädä sinne. Vittu, varmaan 90% koko siitä joukosta niin kuin sairastui. Joo. Tosi pahasti, sai kauheita niin kuin astmaoireita. Siellä leijuu sitä black dust. Black shit. Siis jotain niin kuin ihme. No siis varmaan hometta ja tuhkaa ja siis kaikkea tällaista paskaa. Niin mitä nyt ikinä pölyä. Ja voisin kuvitella, niin kuin, mieti sitä kuvaustilannetta, tiedätkö. Kuvataan niin tää lateksi-efektiä, tiedätkö, ja sulla on kuvausvalot, mikä pitää porottaa, ja sulla on black smoke, mikä tulee siellä, ja muutenkin semmoinen luola on semmoinen damp, semmoinen vitu kostee, homeinen. Siis valot meni jatkuvasti paskaksi, kamerat meni paskaksi, ja varsinkin Tromsaviini, niin kaikki efektit meni paskaksi, koska siellä on niin kosteita, ja niin kuin se oli ihan kauheat olosuhteet. Mutta siis propsit siitä, että se näyttää se leffa kuitenkin aika hyvältä. Joo, näyttää kyllä. Ja tämä oli niin kuin Tom Savinin efekteistä niin kuin puhuen, niin hänen uransa suurin saavutus. Siis itse asiassa verrattuna Dawn of the Dead, niin nyt ollaan niin kuin oikeasti menty mun mielestä, few siis, miles. Kyllä, tämä niin kuin on mun mielestä Tom Savinin uran keskeisin teos. Niin kuin, kyllä. Hands down. Tiedätkö, siinä on kaikki, mitä se on muissa filmeissä tehty, ja more. Niin. Tiedätkö, niin kuin, siis, joo, siis tässä niin kuin Tom Savini tavallaan, se pääsi irrottelemaan ja tekemään isoja juttuja ja vittu, ne on näyttäviä. Oikeasti siis ensimmäinen zombi, joka näytetään tässä leffassa, on semmoinen tyyppi, jolla ei ole niinku puoliksi alaleukaa. Joo, Dr. Tang. Joo, Dr. Tang. Sitten se Se on vaikuttava, se on sehän vaikuttava näky. Se on animatroniks nukke. Joo. Se on nukke. Joo, on. Siis sehän siis ei koska ole käsinukke. Ihan tosi. Joo, koska kun mä katsoin sitä leffaa nyt niin kuin tätä kyseistä keskustelua varten, niin mä mietin sitä, niin kuin, että onks tossa niin kuin, tiedätkö, palkattu joku tyyppi, jolla on vaan vittu alapurenta, saatana. Siis tiedätkö tyyppi, jolla ei ole kunnon leukaa tai jotain vastaavaa. Siis se on nukke. Se on saatu. Siis se on todella vaikuttava. Joo, se on todella vaikuttava. Mieti, se on se, missä tulee title, niin kuin blanssi tulee. Nimenomaan. Blanssi tulee siihen, että okei, okay, siis niin kuin nyt now we're talking. No siis kaikki pressikuvat ja kaikki, niissä oli Dr. Tang ja siis se oli niin kuin, sillä markkinoitiin paljon. Ja legenda kertoo, että niinku se Dr. Tang tuli siitä, että niinku Tom Savini tai joku siitä crewsta vahingossa rikko siltä sen alaleuan. Ja sitten päätettiin, että sitä ei oo sitä leukaa ollenkaan. Mutta se on helvetin se hyvä. Se näyttää helvetin hyvä. Se on helvetin hyvä ja siis se on just semmonen, tiedätkö, niinku, miten voi kuvitella, tiedätkö, zombi. Niinku, joo, että se on hieno. Mutta muistaakseni Greg Nicotero jossain, hän muuten, tää oli ensimmäinen Greg Nicoteren keikka. Niin, 22-vuotias Greg Nicotero oli. Eli siis KNBS FX Groups, niin kuin, kyllä, mikä, ja vastaa niin, Walking Deadistä muun niin, muassa. Niin, että niin kuin se oli niin kuin, ja siis just dokumentissa katteli, niin katselitko tuolla ylhäällä? Joo, tuolla ylhäällä, siellä missä mä panen yleensä. Niin, ja katsot dokumenttia samalla. Joo, niin se sanoi, että se oli niin hauska geek. Kaikki oli parikymppisiä. Ne oli Tom Savinin alaiset. Ja kuulemma niin kuin ne näyttelijät, tiedätkö, niin kuin esimerkiksi niin kuin justi Joe Pilato, eli mikä näyttelee Captain Rhodesia, että niin kuin kaikki halusi hengätä aina siellä niin efekti department. Joo, kaikki oli aina siellä. Koska siellä soi hyvä musiikki ja sitten siellä juodaan kalia. Joo. Että ne joi kaljaa sieltä. Ja sitten niin kuin se Greg Nicotero sanoi siellä dokumentissa, että we were crazy, we were just niin kuin having fun and drinking beer, drinking all the time. Niin kuin, joo. Okei, vittu, niin kuin hei. Mä voin niin kuvitella tän, niin kuin, kuinka hienoa se on. Ja niin kuin, ketään ei haitannut Black Smoke eikä mikään, koska me ollaan Romero-elokuvassa. Vittu, tää on niin kuin, vittu siisti. Me tehdään hyvää kamaa. No joo, jonkun Dawn of the Deadin jälkeen, niin varmaan voi olla silleen, niin kuin, että vittu, me ollaan oikeesti Romero-leffassa. Niin, siis, joo, siis ei paljon tarvinnut ekstraa pyydellä. Joo, kyllä, ei varmasti, niin kuin, ei varmasti. Ja siis kaikki ekstrathan sai tästä muuten niin kuin palkinnoksi, niin sen sanomalehden, missä lukee se walk, The Dead Walk, mikä on siinä ensimmäisessä kohtauksessa. Ja sen lisäksi lippiksen, missä lukee, I was a zombie in Day of the Dead, ja sitten $1 tietysti.
Mutta se on harmi, että kun Day of the Dead ilmestyi elokuvateattereihin, mikä oli tosi bold move vetää se niin kuin underratedinä. Jälleen kerran. Niin samaan aikaan tuli, lähes samaan aikaan tuli, toistaan tietämättä, tuli Return of the Living Dead. Ja ne söi vähän toistensa, tiedätkö? Ja myös niin Reanimator. Mutta joo, siis hyvä vuosi zombeille. Ja itse asiassa noin meidän mainitsemat kolme leffaa on ehdottomasti mun suosikin zombileffoja ikinä. Että jos lähdetään siitä, että 85 oli aika hyvä vuosi. Mutta niinku se, että niinku yleensä mietitään sitä, että, tai pidetään sitä, että, niinku, että okay, Day of the Dead oli jotenkin floppi, ei suinkaan ollut. Siis niinku, kyllä se tuotti omansa takaisin. Joo, mutta, joo, mutta ei mutta, niinku siis niin. Semmoinen, että, tiedätkö, että ei innosta kuvaa välttämättä, tiedätkö seuraavaa. No siis tämä jäi suurelle yleisölle täysin pimentoon, että ainoastaan Romero-fanit näki tämän jostain syystä. Ja siinä niinku videolla iso hitti, kyllä. Mutta siis tämäkin johtuu paljon siitä, että jos sulla ei ole, niinku, siis Jenkeissä, jos et sä saa ratingia, niin se estää monia niin kun, lehtiä mainostamasta sitä, se estää monia leffateattereita kokonaan soittamasta sitä. Siis se ei saa näkyvyyttä. Kukaan ei tiedä sitä. Varsinkin nyt puhutaan vuodesta 85, ei ole internettiä. Kukaan ei tiedä siitä. Nimenomaan. Mm. Mikä on harmi, koska mun mielestä Day of the Dead ehdottomasti olisi ansainnut ison yleisön kyllä. Ja siis semmoisen niin kuin luoda uuden genren, siis semmoinen unrated gore-elokuva. Joo. Siis olisi voinut olla todella niin kuin vaihtoehto jatkumo siis siinä, että toki siis sitä ennen oli esimerkiksi ollut Maniac tai Brawler, tiedätkö? Mutta niin kuin mun ymmärtääkseni niin kuin ainakin Brawler levitettiin R-ratedinä kyllä, mutta niin kuin siis mä puhun siitä, että niin kuin semmoisen unrated gore-elokuvasta, mikä olisi voinut ehkä siitä, onko se sana, USA:ssa. Sikistä USA:ssa. Mutta näin ei valitettavasti tapahtunut, vaan sitten mentiin masentaviin R-rated filmi, kuten esimerkiksi RoboCop tai jotain. tosi huono R. Joo, tosi huono. Joo, vittu paskaa. Okay. Mutta niinku, mutta siis okei, hei, heitetäänkö loppuun niinku arvosanat? Älkää nyt vittu jätkät, vittu heittäkö mulle mitään vittu kolmeen tähteen, vittuun kusipäät, jos heitetään kolmeen tähteen. Ennen kuin lähdetään tähdittämään, mä haluan ehdottomasti mainita parhaan puolen tästä elokuvasta, mikä on soundtrack. John Harrisonin soundtrack. Vittu, siis tässä on tosi hyvä soundtrack. Joo. Kyllä, John Harrison, eli tämä Romeron tuntematon kaveri, mistä... Kyllä. Siis oikeasti, ja siis se on semmoinen essential kasari soundtrack. Mutta siis kuinka ikinä pystyin unohtamaan tämän, koska siis tämä on yksi keskeisin. Menkää YouTubeen ja kirjoittakaa sinne, että Day of the Dead soundtrack ja kuunnelkaa semmonen biisi kuin The Dead Walk. Se on aivan, ja siis muutenkin tää soundtrack aivan helvetin kova. Joo, John Harrison kopioi tässä aika paljon niin kuin Goblinin jo tutustuamia teemoja ja erittäin onnistuneesti. Mutta niin kuin mun mielestä se tuo tosi paljon omaa pöytää. Se tekee sen täysin omalla tavalla. Joo, kuitenkin. Ja kuulemma äijällä oli yksi syntikka, mä en nyt muista, mun pitäisi syntikkamiehenä tää tietää, mutta mä en muista mikä syn asia. Ne on varmaan jotkut 20 kassiot. Ei, mutta siis sillä oli yksi syntikka, millä se teki aina niin kuin dailyisiin, tiedätkö, sitä mukaan kun ne oli kuvannut, niin se teki dailyisiin sitä soundtrackia aina. Siis mä oon muuten miettinyt, että niin kuin, siis toi on se tyyli, miten mä haluaisin tehdä tietkö elokuvaa, niin on se, että ihan ensimmäisenä, kiinnitetään musiikin tekijä, eli Jussi Huhtala, ja sit sen jälkeen niin kuin, tai Karvon Ruutti. Mutta siis se, että tietkö niin kuin, että hei, anna mulle tietkö biisi tai kaksi, jotka, tietkö, että kun mä kirjoitan elokuvaa, niin mä kerron musiikin tekijälle, että minkälaista leffaa mä oon tekemässä. Sitten se tekee siitä pari biisiä, joita mä voin kuunnella samaan aikaan, kun mä käsikirjoitan leffaa. Ja sitten lähdetään kuvaamaan elokuvaa. Ja mielellään vielä sille, että se lukee se itse sen käsikirjoituksen ja sitten alkaa tekemään musiikkia. Ja nimenomaan vielä, niin kun, että jos se pystyy osallistumaan noin, että se katsoo dailyissejä, että okei, te olette kuvannut tällaista ja tekee sen pohjalle musiikin. Vittu, siis täydellinen tapa tehdä leffaa, siis, mutta okei, mä ymmärrän, se on näillä budjeteilla se on aika haastavaa. Tiesittekö muuten, missä ensimmäinen Romeron elokuvassa tämä Richard Harrison näyttelee? John Harrison. Ah. Richard? Who's Richard? Dick Harrison. You're Dick, alright? Okei, okay, missä Dick Harrison on? Se on se Zombie Dawn of the Deadissä, mikä hyökkää sieltä näytön
näyteikkuna. Siis se, ah, screwdriver niin, zombie. Niin, se kenen joo. korvaan survotaan, tiedätkö, ne kyllä. ruuvimeisseri. Se on, hei. Se on Richard, ei kun John Harrison. Dick ennen kuin mennään muuten antamaan vitu tähtiä ja loppuarvosana, pitäisikö meidän pieni hetki puhua vielä Bubista? Oh, Bob! Joo, siis tämähän unohtuu ihan täysin myöskin tässä tohinnassa. Okei, okay, hei, siis se näyttelee myös muuten, Bob näyttelee tuossa Dark Angelin, se on yksi näistä mafia-äijistä. Okei. Okay. Hei, okei. Okay. Ihan vitun se ja sama, mutta puhutaan nyt Bobista. Eli yksi näistä tiedemiehistä... Muuten, silloin Ranskassa kun oli... Niin... Yksi näistä tiedemiehistä on niin häntä kutsutaan leikkisästi Dr. Frankensteiniksi, ja hän tekee sitten niin kuin uraauurtavaa tutkimusta näillä zombeilla, ja hän yrittää kesyttää näitä zombeja tottelemaan käskyjä. Ja hän on yksi tämmöinen koeyksilö, joka on ylitse muiden, tämmöinen Bub-niminen. Joka, niin, joka niin kuin reagoi muita enemmän niin joo, kuin ärsykkeisiin. Joo, sen takia hän on pitänyt sen aika niin kuin pitkään elossa ja niin hän saa aika muisia tuloksia aikaan tällä zombilla. Ja tämä Bub-niminen zombi, tämä on oikeasti niin kuin hellyttävän sympaattinen karakteeri zombi. Se on mun mielestä yksi elokuvan mielenkiintoisista aspekteista. Kyllä, tämmönen, täysin tämmönen samaa niin kuin, mieltä. Siis niin kuin zombie, jolla on jotain motoriikkakykyä. Siis joo, niin kuin, motorinen muisti tai joku niin, niin varjomuisti tai joku. Ja se niin kuin, ehkä tunnemuisti. Ja mun mielestä tämä on mielenkiintoista, että Romero, joka kehitti kuitenkin tämän niin zombien elokuvat, niin se tutkii zombeja tavallaan elokuvasta, tai okei, musta tuntuu, että Night of the Living Deadissä se ei hirveästi tutkinut, vaan se pointti oli vaan se, että ne on vaan hirviöitä, niin. Ne on vaan hirviöitä, jotka on uhka. Ja sitten Dawn of the Deadissä, no siinä oli se yksi kohtaus, jossa on se urheilu, tai verkkapaitainen zombi, joka tuijottaa, niin kuin, että siinä tulee se pieni hetki. Mutta nyt ollaan viety vielä eteenpäin, niin. Silleen, niin kuin, että Romero tutkii zombeja, että se ei ole vaan silleen, että hei, zombit haluaa tappaa meidät, vaan se haluaa tutkia sitä. Mitä ne on? Voidaan, se on mielenkiintoista. Oma siis rotunsa, onko tämä seuraava evoluution vaihe vai mikä vittu? Mitä onko se niin kuin... Voidaanko ne niin kuin saada meidän puolelle? Tavallaan mun mielestä se tutkii homo sitä... morten. Niin. Siis semmoinen niin kuin, tutkii sitä taudin kuvaa, tiedätkö? Jotain aivokore siellä niin kuin sisällä säilyy, tiedätkö? Jotain basic... Joo, ja mun mielestä toi on niin kuin yksi mielenkiintoisimpia asioita Day of the Deadissä, on se, että tutkitaan niitä zombeja. Ei se Captain Rhodes, vaikka mä tykkään siitäkin niin kuin aspektista, että se on niin kuin semmoinen motherfucker, mutta mua kiinnostaa tosi paljon se, että okei, tutkitaan zombeja. Joo. Mitä tässä selviää, on niinku ihan jotenkin tavallaan, vaikka voisi kuvitella, että kriittinen katsoja voi sanoa, että ei vittu, menisi tämä nyt tähän. Mutta mun mielestä se on se highlight, että se menee siihen. Mä en ole ikinä ajatellut sitä. Koska, mä oon täysin samaa vaikka mieltä. Mä oon kriittinen koska katsoja. Mä saan siitä, siis yllättävää kyllä, tavallaan niin kuin tässä tehdään semmoinen tunneälyn nollaaminen. Kanssa. Mäkin olen samaa mieltä. Tässä tehdään mun mielestä semmoinen tunneälyn nollaaminen. Eli niin kuin mennään sinne ihan primitiiviseen niin kuin dead-tilaan ja nostetaan siitä pikkuhiljaa sitä, okei, sillä on jotain tunne-elämää. Ja sitten kun me ollaan saatu siihen tavallaan pieni kehityskaari, me tehdään se traaginen niin kuin, twisti. Eli tämä Frankenstein, hänen isäntänsä tapetaan ja sitten tämä joka tulee muuten ihan vitun puskista. Joo. Siis se Doug DeLoganin tappo on kyllä niin kuin semmoinen, joo, että siis, what the fuck? Niin kuin, you must listen to me, Captain! You must listen to me! Hyvä improvisaatio. Siis mä tykkään sitä, imitaatio. Mä tykkään sitä, kuinka... Ville osaa myös puhua suomea aina välillä. Silloin, kun olen vahvasti humaltoitunut, niin... Humaltoitunut? What the fuck is that? Okei. Okay. Siinä, kun se on niinku siinä ovenkarmissa kiinni, niin sitä... Se on niinku niin over the top tappo. Niin ne ampuu sitä varmaan niinku... Teikö niinku lippasee luoteen niin paljon, montako siihen nousu? Ja se pysyy vielä pystyssä. Muuten siis pakko sanoa se, että kyseinen kohtaus on tosi huonosti leikattu. Ja se, että Day of the Deadissä viimeistään niin kun paljastuu se, että Romero on
itse asiassa todella huono toimintaohjaaja. Sehän siis leikkaa omat filmit. Joo, mutta se on todella huono toimintaohjaaja, joka näkyy myös Dawn of the Deadissä, mutta siis mun mielestä... Mä oon ihan päinvastaista. Siis mä oon sitä mieltä, että mä voisin leikata ne paremmin, niin kun, tiedätkö, se, että ottaa tuolta... Muutama kuva tuolta ja muutama freimi tuolta ja vittu sekunti tai kaksi tuolta. Romerollahan oli nimenomaan, siis Romerolla oli tää tyyli, että hän kuvasi ihan vitusti sitä matskua, jotta hänellä oli varmasti tarpeeksi sitä. Ja sitten se salama leikkasi niin kuin sieltä täältä, niin kuin, että se sai varmasti ehyen kokonaisuuden. Mutta valitettavasti siis toiminta Dawn of the Deadissä ja etenkin Day of the Deadissä niin kuin, ei toimi mulle. Mä tykkään ihan täysin, mutta siis toisaalta... Mulla ja Raulilla on erittäin erilainen toimintamaku. Se on muuten totta. Hei, mennäänkö siihen tähtijuttuun justiin? Mennään tähtijuttuun. Siis se juttu, missä annetaan 1, 2, 3 tai 4 tai 5 tähtiä. Lys Dorn! Alright. Rauli, aloita sä. Rauli aloittaa. 4 tähteä. Mun mielestä tää on paras leffa tästä trilogiasta heittämällä. Siis kyse ei ole siitä, että tässä olisi... niin helvetin hyvää zombie-actionia tai mitään tämmöistä, vaan kyse on siitä, että mua kiehtoo se, miten zombeja niin kun tutkitaan tässä leffassa. Mua kiehtoo se, miten ihmisyyttä tutkitaan ja miten niin kun tätä dynamiikkaa tutkitaan tässä elokuvassa, niin kun ihmisten välisiä asioita. Tom Savinin over the top gore tehosteet ja näin, siis aivan vitun uskomaton överi, niin kuin siis Tom Savinin tehosteista mulla on yksi kohta, mistä mä voin sanoa, että tää niinku falskaa, mutta se on se missä se zombi, joka on siinä pöydällä, joka kääntyy, niin siltä tippuu ne suolet ja tällainen, niin ainoa, minkä mä huomasin, on se, että kun sillä näkyy toi... Kumpi niistä efekteistä? Uni-efekti vai? Ei vaan se myöhempi. Uni-efekti on myöhempi. Se on niin aikaisemmin. Eiku hetkinen. Uni-efekti tulee myöhemmin. Kun eiku, joo. Se joo. Ei se Miguel, vaan se näyttää se zombio. Mikä tapahtuu? Kun sillä on niin näkyy toi kylkiluut ja tähän tyyliin, niin kun se kääntyy, niin siinä näkyy se, että ne ei ole oikeat luut, vaan ne niinku pikkasen, tiedätkö, niinku muovautuu, koska luuthan ei tee niin. Se on ainoa ja se on hyvin pieni asia. Mä luulin, että sä marmatat tässä siitä, että koska Dr. Logan hän hetkeä aiemmin sanoi, että olen poistanut kaikki tärkeät elimet, ja vaikka sillä ei ole vatsalaukkua, niin se silti haluaa syödä, mutta silti sieltä tulee kaikki ne elimet vatsalaukkua. Mutta siis se on ainoa, että tavallaan ne luut, jotka on tehty tehosteena, niin ne eivät ole luuta, vaan ne, se on ainoa, se on hyvin pieni, Tom Savini parhaimmillaan Day of the Deadissä, okay. Hands down, 4/5, vitun hieno elokuva, aivan vitun uskomattoman hieno elokuva. Ville? Eiku. Ai minä? Niin, sä. Okei, no siis harvoin annan 5 tähteä, enkä anna tälläkään kertaa, siis tää on hieno elokuva, yksi mun suosikkeja, ja ehdottomasti paras tästä kolmikosta. Ja 4 tähteä ehdottomasti, ja Tom Savini, niin kuin sanoit, mutta myöskin kaikkien aikojen favorite score, John Harrisonin. Mm. Sitä mä kuuntelen itse asiassa melkein weekly basis. Se on mun semmoinen, että kun mä haluan rentoutua, niin pistän sen. Joo, siis unohdin sanoa. Rentouttava. Vitun upea score. Ja mikä toinen, niin... tai kolmas. Mä mainitsin aika paljon hyviä puolia, mutta siis Joe Pilato, fuck! Se suoritus, ja mistä itse asiassa mä ihmettelen, että Joe Pilato oli itse tosi huolissaan siitä, koska hän oli teatterinäyttelijä, että vetääkö hän liian överisti, mutta Romero oli aina sellainen, että vittu vedät lisää vaan, että ihan se on vähän överi, mutta mä tykkään siitä silti. Siis se, että tavallaan, niin kun, tiedätkö, jos mä olisin itse ollut ohjaajana, niin mä olisin sanonut, että Että pikkasen alaspäin, mutta niin kuin se teatraalisuus sopii ja se tekee siitä niin, tiedätkö sä, jotenkin iholle tulevan. Pointti, mikä mä haluaisin mainita tähän vaiheeseen vielä kesken Karon arvostelun, niin on se, että mun mielestä tässä nämä zombiot ihan oikea uhka.
Siis niitä ei voi vaan kävellä, tiedätkö, sivusta. Ei voi, ne ottaa sut. Ja siis ne heti, jos ne on lähellä, niin ne on vahvoja, ne repii saatana niin kuin tällä. Aa, vittu, sä kuolet siihen. Joo. Ja siis ne äijät on, kaikki isot miehet on tosi peloissaan näistä. Niin on. Mm. Ajattelee jotain siis, stiiliäkin siinä. Vittu, niin. Se ei niinku uskalla mennä niinku, metrien päähän. Stiili on down of the dead. Se on niinku vähän vittuun niin. Tossa on päähän. Mutta niinku stiilikin on peloissaan siinä. Mm. Siis vittu, että nämä tyypit, niinku ne käy päällä niinku uskomattoman loputtomalla adrenaliinilla, tiedätkö, niin kuin se on ensimmäinen kerta, kun ne on pelottavia. Mutta mä jatkan tätä sitten mun storia heti, kun Karo saa arvostelun tämän palan. No, that's kind of the conclusion. Et se oli niin kuin, okay. Se on se. Niin, se, eli se siis tekee 4/5. 4/5 on hyvä. Okei, okay. No selvä, mä jatkan tästä. Niin, silloin kun mä näin sen, kiitos. Hyvät. Niin. Kun mä näin sen ekan kerran, niin mun mielestä niin kun, paitsi että zombit on pelottavia, ne on tosi groteskia maskeja, tälläin tulee tälläin, mutta niin kun, siis niin kun, siinä on vielä pelottavampi on tää ihmiskuvan kuvaus. Niin kun, se on tosi kyyninen, tosi niin kun, semmoinen pessimistinen ja tosi vulgaari, niin kuin puhuttiin näistä kirosana F-bombseissa. Niin kun, mä en ole varmaan niin kun, siis skinninen, kun mä katsoin, että mä en olisi ikinä kuullut niin kun, tämmöisiä sanoja. Vittu cunt ja motherfucking vittu, se on niinku koko ajan fuck vittu. Joo. Vittu. Siis mun mielestä tästä elokuvasta huokuu paljon paremmin se, että niinku ihmiset on paljon pelottavampi rotu kuin zombiet. Ja mun mielestä tää on se juttu, mikä kaikissa näissä kolmessa leffassa tuodaan hyvin esiin, että zombit on se, mikä tuo ihmisissä sen kaikista pahimman esiin. Se on mielenkiintoista. Tällä kertaa me nähdään se, me ollaan niin eristyksistä. Mm. Tällä kertaa me nähdään se niin hienolla tavalla. Totta kai, koska se menee koko ajan niin kuin, tiedätkö, näissä leffoissa. Niin kuin, se kutistuu se piiri. Niin, koska me ollaan, itse asiassa, mun on pakko palata, sori, päästä kohta selittää tätä. Sen hetkisten laskujen mukaan, kun jos ajatellaan, että vuosi oli 85, kun tämä leffa tuli, niin tämä tohtori Logan, hän sanoo jossain vaiheessa, että hänen laskelmien mukaan niitä on 400 000 yhtä ihmistä vastaan, mikä tarkoittaa sitä sen hetkisen väestölaskennan mukaan, että niin kuin koko USA on enää 600 ihmistä jäljellä. 600. 600 000. Ei, kun 600. 600. No. 600. Siis jos niin kuin tällä hetkellä on USA niin 300 vähän? Miljoonaa joo. ihmistä, niin... niin no, ei kun niin, no joo, niin. Obviously. Niin. Eli se on aika vähän. Stupid alcohol. Mistähän matematiikasta Rauli puhuu? En mäkin. Siis ei, mä kirjoitin lyhyen matikan. Ei hirveen hyvää niin arvosanaa siitäkään. No anyways, niin, no, mä en edes muista mistä mä olen puhunut, mutta niin kuin anyways, mä olin selittämässä siitä, että okei, zombit on... tai siis ihmiset on pelottavia kuin zombit, mutta myös niinku tavallaan myös niinku tämä elokuva ei ole vailla niinku tiedätkö huonoja asioita niinku esimerkiksi niinku se, että niinku mä en ole välttämättä ikinä tykännyt siis siitä, että se on tää on niinku tavallaan niinku pieni elokuva, vaikka sen pitäisi olla suuri elokuva, tiedätkö, se kaikki niinku vaan niinku on siellä luolassa ja sit kun alkaa tapahtua, niin oikeastaan that's it, tiedätkö, niinku kun meillä alkaa oikeasti tapahtua, ja siis niin kuin, se on hieno mitä tapahtuu, ja vittu, siis kaikki revitään niin kuin silmämunat, ja tekee pää kiljuu, kun se revitään irti, vittu, se siis on niin kuin mahtava setti. Mulle riittää toi. Joo, mutta niin kuin, mä tavallaan, kun, siis kun mä näin, niin okei, okay, vittu, hei, siis mä, tää on niin kuin ensimmäinen toimintakohtaus, niin kuin, okei, okay, let's go, niin kuin, että mennään eteenpäin vielä tästä, niin kuin, mitä tapahtuu. Mutta niin kuin, okei, okay, näin vanhemmiten, mä oon tyytynyt tähän, että okei, okay, that's it. Ja se olkoon se, ja olkoon tää sitten niinku, tiedätkö, niinku tää trilogian viimeinen osa. Toisaalta niinku onhan siellä niinku sitten Land of the Dead ja Survival of the Dead. Die of the Dead. No mä allekirjoitan enää vaan Land of the Dead. Se on mun mielestä ihan ok filmi, mikä muuten by the way niinku se äijä, mä selitin varmaan aikaisemmin, että joku son of a bitch pölli sen, mutta anyway. Joo, aatto. Niin, aatto. Vitu aatto. Niin, se satanan paskahuusurillipä. Niin. Mutta niinku Die of the Dead ja Survival of Dead, niin hyi vittu, niinku ei mitään asiaa mihinkään vittu, hyi vittu. Ja niinku mun mielestä säädettävä joutsenlaulu, no niin, ruman ankan poikasen. You're starting to ramble, you... No niin, Ville, tähdet. Tähdet. Day of the Deadille. 4/5. Ei ku 4.5/5. 4.5/5. Tekis mieli jättää itsekin noin paljon, miten on?
No. Näyttää siltä, että mä tykkään eniten Dead-elokuvista. Ja näyttää... Dead-elokuvista. Niin, dead. Siis näyttää siltä itse asiassa, että meidän konsensus on se, että Day of the Dead on itse asiassa trilogian paras elokuva. Ei, vaikka, siis... vaikka, saanko vielä sanoa tähän loppuun, silloin kun mä näin sen ekaa kertaa, I didn't like it. Mä oon noin viisi tähteä. Sama. Mä en tykännyt myöskään, kun mä näin ensimmäistä kertaa, ja mulle oli too much se, että se bub. Siis se bub oli, se oli too much, niin kuin oli silleen, että okei, mä en tykkää tästä. Mutta sitten kun mä katsoin sitä uudestaan ja uudestaan, niin se oli silleen, että vittu, this all makes sense. Joo. Mä annoin 5 tähteä Dawn of the Dead. Mun mielestä se menee niin, että Dawn joo, of joo, the Dead, mutta Day of the Dead, jos ajatellaan Night niin of the Living, konsensusta. Joo. Mutta kaikki varmaankin ollaan yhtä mieltä, että nämä ovat hyviä elokuvia. No nämä on ihan ok, B-luokan paskaleffoja. No joo, nämä on hienoja elokuvia. Okei. Hei, sellainen oli George A. Romeron zombie-trilogia. Miten... Ruvetaanko jätkät ryyppäämään? Joo. Hei, miten te katsojat mietitte siitä, että mitä meidän pitäisi niinku kattella? Mistä te haluaisitte kuulla juttuja, tiettekö te? Aika kommenttikenttään niin, vähän viestiä. Kommentteihin juttuja ja mitä meikäläisten hikisten leffanörttien pitäisi oikein niinku katsoa? Joo. Pitäisikö meidän katsoa vähän Marvel-elokuvia ja arvostella niitä? Ei vittu, mä en vittu. Hei, mä oon sitä mieltä, että meidän pitäisi katsoa Cronenbergin leffoja, meidän pitäisi katsoa Alienia ja meidän pitäisi... Bondi, pitäis puhua Back to the Futureista, meidän pitäis puhua Robocopista Indiana ja Indiana Jonesista.